Hieman yksinkertaistaen voidaan sanoa, että tämä prosessi, kyseessä oli nimenomaan prosessi, ei mikään yhtäkkinen tapahtuma, kytkeytyy kolmeen perustavanlaatuisen seikkaan. Ensinnäkin taustalla olivat käytännölliset syyt. Tasavaltalainen hallinto oli rakentunut aikakaudella, jolloin Rooma oli yksi verrattain vähäpätöinen kaupunkivaltio, ja vaikka se tasavallan aikana muuttuikin jo ja kasvoi suurvallaksi, niin oli koko joukko käytännöllisiä haasteita, jotka piti ratkaista, ja tällainen hallintojärjestelmän muutos oli yksi keino ratkaista nämä ongelmat. Toisaalta on tiedostettava se, kuten sanoin, kyse ei ollut mistään yhtäkkisestä tapahtumasta, vaan pitkästä prosessista, jonka juuret menivät itse asiassa kauas Augustusta edeltävälle ajalle. Ja toisaalta sitten kun katsotaan tällaista valtiojärjestelmää, Roomaa, mahtavaa suurvaltaa, kunnianhimoisten miesten kilpailukenttää, niin yksinkertainen tosiasia on, että jos jonkun tapahtuman todennäköisyys on nollaa suurempi, niin ajan kuluessa sen todennäköisyys, että näin tapahtuu vähintään kerran, lähestyy 100%. Mikään ei tietysti ole varmaa, ja historiasta nyt on turha etsiä mitään ikään kuin tällaisia lainalaisuuksia, mutta tosiasia on, että Rooman valtakunta oli rakentunut sellaiseksi tasavallan loppukautta kohden, että tällainen autokratian siirtyminen tavalla tai toisella vaikutti olevan mutkan takana. Toisin sanoen voidaan tehdä tämmöinen spekulatiivinen ja vähän härskikin heitto, että jos Augustus ei olisi noussut valtaan, saanut rakennettua keisarikuntaa, niin jonkinmoinen toisenlainen autokratia olisi sitten saattanut tulla. Tässä näette kartan, joka kuvaa Rooman valtapiirin muutoksia aivan tasavallan loppusuoralta. Voisi sanoa, että tasavallan ollessa henkitoreissaan ja Augustuksen aikakaudella sitten ensimmäisen keisarin vallan päättymiseen mennessä. Rooman valtakunnasta oli kasvanut siis jo tasavallan loppusuoralla aivan valtava suurvalta. Siitähän oli toisen puunilaissodan myötä ensin tullut läntisen välimeren piirin ehdoton valtias, ja Rooman sisällissotien ja valtakamppuilujen myötä viimeisellä vuosisadalla ennen ajanlaskun alkua Roomasta oli tullut myöskin Välimeren herra. Tämä valtakunta piti jollakin tavalla järjestää hallinnon osalta, ja tasavaltalainen hallinto oli monelta osin kykenemätön valtakunnan tehokkaaseen hallitsemiseen. Eräs keskeinen haaste oli se, että kun Rooma sitten lähetti näitä kuvernöörejä provinsseihin hallitsijoiksi, niin tosiasiallisesti suuri osa näistä käytti sitten näitä provinssien resursseja oman poliittisen uransa edistämiseen. Käytännössä Roomasta oli tullut tasavallan loppua kohden tällainen aristokraattien kilpakenttä, jossa valtakunnan kokonaisedun sijaan kyse oli hyvin usein kunnianhimoisten ylimysten henkilökohtaisesta edusta ja poliittisista pyrkimyksistä. Keskeinen seikka siis, miksi tällainen siirtymä autokratiaan tapahtui, niin oli toisaalta nimenomaan tällainen tarve järjestää hallinto uusiksi. Näitä tapahtui myös peilattava siitä vasten, että mitä oli tapahtunut edellisten vuosikymmenien ja itse asiassa vuosisatojen aikana. Nimittäin tämä ensimmäinen ja toinen vuosisata ennen ajanlaskun alku olivat hyvin levottomia aikoja. Voitaisiin sanoa, että Rooman tasavalta oli lähestulkoon ikuisessa sodassa tuossa vaiheessa. 200–146 Rooma kävi useita sotia idän hellenistisiä valtioita vastaan, ja näissä kamppailussa lyötiin niin Makedonia kuin saatettiin kreikkalaiset alueet Rooman valtakunnan piiriin. Kolmas puunilaissota 149–146. Siinä tuhottiin Karthago, joka tuossa vaiheessa nyt ei enää minkäänlainen suurvalta ollut, mutta se oli sellainen piste iin päälle. Rooma etsimällä etsi tekosyn sotaa ja tuhosi vanhan vihollisen. Tässä taustalla oli roomalaisten suorastaan traumaattinen toinen puunilaissota vuosina 218–201, jolloin Rooma itse oli tuhon partaalla. Iberian niemimaalla sodittiin 50 vuoden ajan 3 laajaa sotaa kaiken kaikkiaan käytiin. Isoja orjakapinoita, näistä kuuluisin oli tämä Spartakusin kapina, joka oli käytännössä jo melkein sisällissotamainen, ja keltti- ja germaniheimoja vastaan käydyt sodat. Siis tämä toinen vuosisata ennen ajanlaskun alkua, kun katsotte näitä vuosilukuja, niin huomaatte, että Rooma on lähes jatkuvassa sodassa.
Eikä se meininki sitten helpottanut viimeisellekään vuosisadalle tultaessa, vaan itse asiassa kävi monellakin tavoin pahemmaksi. 90-luvulla käytiin verinen sota Italianin nimenomaan alueella näitä liittolaiskansojen kanssa. Ja tässä oli nimenomaan kyse tasavallan hallinnon järjestämisestä. Rooma oli noussut suurvallaksi ja saanut käsinsä valtavia resursseja, mutta nämä Italian liittolaiset eivät kokeneet tätä oikeudenmukaisesti ja kohtuulliseksi. Ja lopputulema oli se, että valtakunta suistui sisällissotaan, jonka myötä sitten Rooma joutui antamaan laajoille alueille kansalaisoikeudet tai näiden, siis väestölle tietenkin. Mutta tasavallan hallinto kuitenkin pysyi ennallaan, eli päätöksiä tehtiin siellä Roomassa, ja niin tämä hallinto oli vaikeuksissa tällaisen suurvallan kontrolloimissa. Roomassa käytiin myös sisällissotia viimeisellä vuosisadalla, ja myöskin nähtiin esimerkki, jossa Lucius Cornelius Sulla tosiasiallisesti sotimalla ja taistelemalla taisteli tiensä diktaattoriksi. Hän pyrki uudistamaan kuitenkin hallintoa ja Sullasta ei tullut mitään ensimmäistä keisaria. Diktaattorihan oli tasavaltalainen virka, kirjaimellisesti sanelija, joka oli varattu tällaisiin kriisiajan tilanteisiin. Käytännössä sotilaallisissa kriiseissä vuodeksi kerrallaan voitiin valita tämmöinen ylintä käskyvaltaa käyttävä mies. Rooma oli hyvinkin allerginen ajatukselle kuninkuudesta, joten tämä tasavallan systeemi toimi verrattain kauan ja suitsi näiden liian kunnianhimoisten miesten toimintaa, ja diktaattorit hallitsivat, heitä oli itse asiassa tasavallan aikana kymmenittäin, niin vuoden kerrallaan, mutta tämä Sulla oli vaarallinen esimerkki. Hänen tavoitteensa oli uudistaa tasavaltaa ja nimenomaan turvata se ja korjata ongelmia, mutta itse asiassa Sulla asetti esimerkin siitä, että välittämättä säännöistä oli taistelemalla mahdollisuus saavuttaa diktaattorin asema ja pistää sitten ranttaliksi ja uudistaa hallintoa. Eli voisi sanoa, että vaikka hänen tavoitteensa, mitä ilmeisemmin olivatkin kunnialliset ja pyrkivät tasavallan vahvistamiseen ja säilyttämiseen, niin hänen esimerkkinsä osoitti, että millä tavalla saatettiin toimia. Välimeren piirissä myöskin nämä sodat ja levottomuudet ja monien valtioiden kärsimät tuhot olivat lietsoneet merirosvuutta. Sotia oli pitkin ja poikia. Galliassahan Julius Caesar sitten kävi pitkän laittoman sotansa vuosina 59-50. Ja tämäkin oli vaarallinen esimerkki siitä, että senaattihan oli Roomassa ylintä arvovaltaa käyttävä taho, mitä sotaa ja rauhaan tulee, ja vastoin lupia Julius Caesar kävi sotaa, vaurastui siellä ja sai uskollisia sotajoukkoja. Viimeisellä vuosisadalla siis tuli esimerkkejä siitä, että mitä mahtavat miehet voivat oikein tehdä ja kuinka he voivat sivuuttaa tosiasiallisesti lainsäädännön ja perinteisen tavan hallita. Toisaalta näitä vahvoja miehiä yhdisti myös se, että he olivat suosittuja sotilaiden keskuudessa ja he vetosivat myöskin kansaan. Roomassa nähtiin myös sisällissotia ja pitkällä ajanjaksolla voidaan todeta, että Rooma oli ilman merkittävää ulkoista vihollista ja sitä vastaan käyttöä sotaa tai ilman merkittävää sisällissotaa, niin pisimmilleen noin 10 vuoden jakson ajan. Siis sota oli lähes jatkuvaa ja muuta. Toisin sanoen tätä keisarin valtaa, josta myöskin alkaa tämä kuuluisa Pax Romana, Rooman rauha, edelsi tällaista 2 vuosisataa, jossa oli valtavia sotia, sisäisiä ulkoisia levottomuuksia, kunnianhimoiset miehet tekivät mitä tahtoivat, laki jousti. Ja tämä muutti oikeastaan perustavanlaatuisella tavalla tilannetta. Näiden sotaisten vuosien aikana tapahtui merkittäviä muutoksia. Ensinnäkin ammattimaistui tämä sotavoima. Roomahan oli nojannut tällaisen kansalaisarmeijaan, jossa palvelusvelvollisia olivat kaikki miehet, mutta tasavallan aikana jo pitkän aikaa ennen Sullan aikakautta Marius uudisti Rooma-armeijaa ja silloin luotiin oikeastaan perusta tälle legiona-armeijalle, joka oli sitten se, mistä roomalaiset muistetaan. Sotilasluokka ammattimaistui. Kansa-armeijan sijaan tuli ammattisotilaiden luokka. Ja tässä oli sellainen haaste, että kun nämä kansalaissotilaathan olivat olleet tavallisia ihmisiä, maanviljelijöitä tyypillisesti, niin sotilaat olivat sotilaita, jotka olivat sotilaita elääkseen. Ja he olivat uskollisia sotapäälliköille,
ei sille tasavalle tai valtiolle tai tasavallan ihanteille. Sotapäällikkö, joka toi heille saalista, toi heille kunniaa ja mainetta, oli hyvä sotapäällikkö. Sotapäällikkö, joka huolehti siitä, että kunniallisesti kotiutetut sotilaat saivat mitä heille kuuluu, ja täyden palveluksen jälkeen sotilaat saivat tämän rahapalkkionsa tai maatilan, ja hyvä sotapäällikkö huolehti tästä näin, niin syntyi sellainen tilanne, että sotilailla alkoi tulla enemmässä määrin myöskin poliittista valtaa, koska heihin myös vetosivat nämä poliittiset johtajat ja sotapäälliköt, ja sotilaat sitten tukivat itse omasta näkökulmastaan hyviä johtajia. Ja tässä tuli sellainen itseään ruokkiva kierre, kun sodasta tuli tärkeä keino aristokratian eliitin vaurastumiselle, poliittisen aseman vahvistamiselle, sotilaita miellyttämällä sai sitten heiltä sitä myöskin tukea, ja sotilaat olivat myöskin halukkaita käyttämään tätä vaikutusvaltaansa. Ja sotilaallisin keinoin alettiin sitten ryhtymään myöskin näiden poliittisten kiistojen ratkaisuun, niin kuin Sullan tapaus on tästä esimerkki. Ja tämä tällainen tilanne ruokkii entisestään sitä tällaisten kunnianhimoisten miesten keskinäistä kilpailua, muuttaa sitä monellakin tavalla vaarallisemmaksi. Julius Caesar esimerkiksi joutui itse pakosalle Sullan diktatuurin aikaan ja olisi monella turilla voinut menettää henkensäkin näissä Sullan järjestämissä vainoissa. Jos siis vähän vaihdetaan näkökulmaa, niin tosiaan sotilaiden näkökulmasta olennaisia olivat nämä päälliköt, sotapäälliköt, jotka johtivat heitä hyvin ja antoivat sotilaille sen, mitä heille kuuluu. Tavallisen kansan näkökulmasta taas sitten tämä lähes 200 vuotta sotaa ja näistähän monet konfliktit, orjakapinat, liittolaisvaltioiden kanssa käydyt sodat ja muut koskevat myös valtakunnan sydänalueita Italiassa, niin se tavallisen ihmisen näkökulmasta tämä tasavalta alkoi näyttäytyä tämmöisenä aristokratian epävakana ja riitaisena järjestelmänä, missä nämä mahtavat miehet kilpailevat, ja tästä kärsii sitten valtakunta ja kansalaiset. Valtiovalta tällaisena, kun se on järjestetty, on kykenemätön turvaamaan järjestystä ja rauhaa. Toisin sanoen, jos joku tässä tilanteessa pystyisi sitten tarjoamaan järjestystä ja rauhaa, niin kansan tuki olisi melko lailla varma. Tämä yhden miehen valta myös vetosi kansanjoukkoihin. Sullahan oli tällainen, joka sai laajaa tukea. Julius Caesar, hän oli patriisisuvun edustaja, mutta hän esiintyi nimenomaan kansanmiehenä. Eli sotilaiden keskuudessa, taisteli heidän rinnallaan, ja Roomassa kaupungissa taas sitten nimenomaan kansanjoukkojen keskuudessa. Nämä uuden sukupolven johtajat eivät nojanneet sinne tasavaltalaisiin ihanteisiin, lailliseen hallintoon ja sen perinteisiin, vaan enenevässä määrin he oikeuttivat valtaansa ikään kuin vetoamalla kansaan ja sitten vetoamalla ja johtamalla sotilaita. Tämä syntyi tilanteessa, jossa edelleenkin ne hallinnolliset tarpeet olivat aivan todellisia, että jotenkin tämä suurvallan hallintokoneisto piti saada toimimaan. Ja kun Julius Caesar murhattiin, niin tästähän sitten alkaa aikakausi, jossa Rooma suistuu sisällissotaan, nähdään toinen triumviraatti ja niin edelleen. Ja näissä melskeissä sitten Octavianus nousee sisällissodan voittajana valtaan, mutta tilanne on kuitenkin sellainen, että jos ajatellaan loppukautta, niin tämä viimeinen sisällissota, jossa Octavianus taistelee sitten Egyptin kuningattaren Kleopatran kanssa liittoutuneen Markus Antoniuksen kanssa, niin tämä viimeinen tilanne on sellainen, että Markus Antonius tosiasiallisesti esiintyi Egyptin hallitsijana, käytännössä monarkkina, tällaisena myöskin Augustuksen propagandassa hänet esitettiin, niin oliko tämä Rooma jo joka tapauksessa muuttunut sellaiseksi, että lopputulema oli väistämättä millä tahansa tapahtuma kuului olla jonkinmoinen autokratia. Me emme tietysti voi tietää, että tämä on vain spekulatiivista, mutta jos katsellaan tätä loppusuoraan, niin Julius Caesar, Octavianus, Marcus Antonius, koko joukko vähäisempiä tekijöitä, heillä kaikilla oli hyvin vahvat pyrkimykset keskittää valtaa itsellensä, vaikka tietysti kukaan ei avoimesti esiintynytkään tasavallan haastajana. Oliko siis tämä Octavianuksen valtannousu, ja kun hänestä sitten tulee Augustus senaatin myönnetty arvonimen niin oliko tämä tietyllä tavalla oikeastaan sellainen niin kuin piste ihin päälle, että näin oli joka tapauksessa tapahtumassa. Oli miten oli, niin valtakunnan tasavallan loppusuoralla nimenomaan vahvat miehet taistelivat vallasta, ja kaikilla oli selkeästi pyrkimys päästä kukoksi tunkiolle, kuten sanotaan.
Lyhykäisesti Octavianuksen valtaannousu tapahtui mutkat suoriksi selittäen seuraavalla tavalla. Julius Caesar murhattiin maaliskuussa 44 ennen ajanlaskun alkua. Tämä oli testamentissaan yllättäen adoptoinut Octavianuksen ja tämä nosti nuorukaisen Rooman valtakunnan johtavien poliitikkojen joukkoon. Ensimmäisenä työnään tällä ja muilla Caesarin liittolaisilla oli kostaa murha. Octavianus liittoutuukin Marcus Lepiduksen ja Julius Caesarin pitkäaikaisen luottokomentajan Marcus Antoniuksen kanssa, ja he muodostivat niin sanotun toisen triumviraatin. Tämä väki kävi sitten sotaan näitä tasavaltalaisia aristokraatteja vastaan, ja sisällissota päättyi sitten näiden voittoon. Marcus Lepidus syrjäytettiin sitten tästä triumviraatista. Hän itse asiassa sai pitää verrattain korkean virka-aseman, mutta oli valtakunnan johtavien poliitikkojen joukossa kuitenkin vielä sitten Augustuksen valtakaudelle saakka. Mutta seuraava voimannäytös sitten nähtiinkin Julius Caesarin komentajan Marcus Antoniuksen ja Octavianuksen välillä. Marcus Antonius hallitsi itäisiä alueita Rooman valtakunnassa ja siellä hän liittoutuu Egyptin kuningattaren Kleopatran kanssa. Ja nähtiin sitten tällainen loppunäytös, jossa egyptiläis-roomalaiset sotajoukot kohtasivat sitten Octavianuksen armeijan. Marcus Antonius ja Kleopatra lyötiin, Egypti valloitettiin. Tämän myötä sitten Rooman valtakunta oli niellaissut viimeisen näistä hellenistisistä valtioista Välimeren piirissä, ja Välimerestä oli todenteolla tullut sisämeri Rooman valtakunnalle, ja valtakunnan johdossa oli yksi mies, Octavianus, joka sai sitten senaatilta arvonimen Augustus, eli suomeksi kunnianarvoisa. Virallisen propagandan mukaan Octavianuksen voitossa oli kyse siitä, että hän torjui tasavaltaa uhanneet voimat. Propagandan mukaan Marcus Antonius ja Kleopatra tavoittelivat valtaa, joka olisi johtanut siihen, että Rooma saa kuninkaan. Ajatus oli suorastaan kauhistuttava. Propagandassa Octavianuksen voitto nähtiinkin tasavaltalaisuuden voittona, ja valta on nousu tällaisena tasavaltalaisuuden palauttamisella. Todellisuudessa kyse oli siitä, että hän keskitti vallan itselleen ja hänelle myönnettiin sitten pala palalta nämä Rooman tärkeimmät virka-asemat pitkiksi ja pysyviksi ajanjaksoiksi. Hänestä tehtiin esimerkiksi senaatin toimesta elinikäinen diktaattori. Hän sai arvonimen Augustus ja hallitsijana oli hyvin pitkäikäinen. Hän eli 75-vuotiaaksi, hallitsi aina vuoteen 14 ajanlaskun alan jälkeen. Tämä pitkä hallintoaika tarkoitti sitä, että kun Augustus sitten vanhana miehenä kuoli vuonna 14, niin Roomassa oli hyvin vähän jäljellä enää väkeä, jotka muistivat mitään tästä tasavallasta henkilökohtaisten kokemusten kautta. Ja se, mitä tasavallasta muistettiin, niin suurelta osin oli nimenomaan ne loppuajan levottomuudet, sodat ja muut. Augustus todellakin vakiinnutti valtakunnan, ja tämä pitkä aika, jonka hän hallitsi, niin tosiasiallisesti oli olennaisessa roolissa siinä, että hän pystyi juurruttamaan tämän uuden valtajärjestelmän. Olennaista myös oli se, että Augustus sinänsä kyllä keskittyi hallitsemaan laillisesti, eli hän keskitti itsellensä senaatin päätöksellä ja tuella näitä vanhoja tasavaltalaisia virka-asemia, ja virallisessa propagandassa ei ollut tietenkään mikään kuningas, vaan ensimmäinen yhdenvertaisten joukossa. Hän hallitsi siis tietyltä osin teknisesti laillisesti, vaikka perinteisen roomalaisen hallinnon näkökulmasta virka-asemat eivät todellakaan pysyviä olleet, eikä niitä pitänyt yhdelle miehelle keskittää. Ja Augustus myöskin hallitsi tyypillisesti laillisesti, ja tämä tarkoitti sitä, että välillä sitten myöskin senaatin kanssa olivat hiukan sukset ristissä, eikä hänellä sellaista absoluuttista saneluvaltaa aina ollut.
Sisällissodan aikana Octavianus ja valtansa alkuvaiheessa hän oli kylläkin häikäilemätön mies eikä kaikin osin noudattanut lakia. Voisi sanoa, että kyky toimia loi myös oikeutuksen, mutta vakiinnutettuaan asemansa ja valtansa Octavianus eli siis Augustus pyrki hallitsemaan nimenomaan lakien kautta ja toimimaan sitä kautta oikein. Näin luotiin tämä tasavaltalaisen ja laillisen hallinnon imago ja mielikuva. Tämä myöskin osaltaan vaikutti siihen, että vuosikymmeniä kestänyt valta legitimitoitui tämän myötä. Huomioarvoissa on myös se, että tämä laillisen vallan painotus tarkoitti myös sitä, että kun Augustuksen perheenjäseniä syytettiin rikoksista ja tällaisiin syyllistyneeksi todettiin, niin heitä myöskin rangaistiin. Tällä alleviivattiin sitä, että keisarin perhe oli tosiaankin ensimmäisiä yhdenvertaisten joukossa. Se, mitä uusi valta toi, oli pitkälti myös selitys sille, miten tämä ei ollut mikään välivaihe ja palattu siihen vuosisataisen tasavaltalaisen hallintoon. Augustuksen valtaan nousu lopetti sotien ja levottomuuden aikakauden ja aloitti tämän kuuluisen Pax Romanan. Ja se oli aivan valtava kontrasti siihen aiempaan nähden. Roomasta oli tullut myös Välimeren valtias. Tätä aikakautta kesti sen parisen sataa vuotta ja huomioarvoisa on se, että Augustuksen asema oli niin vahva, että häntä seuraavat keisarit oikeuttivat myöskin valtaansa nimenomaan Augustuksen esimerkillä. Hänen aikanaan myöskin Rooman valtakunta laajeni ja kerrotaan, että Augustus itse oli sitä mieltä, että kun valtakunta oli sen laajuutensa saanut, niin sellaisena sen pitäisi pysyäkin. Ja näin itse asiassa oli, kun Rooma jaettiin sitten kahtia 395, niin valtakunta oli olennaisilta osin kutakuinkin samoilla rajoilla kuin mitä se oli Augustuksen vallan lopussa. Ja hän sitten myöskin adoptoi seuraava hallitsijan, että adoptiokeisareitahan Roomalla oli koko joukko, eli seurasi tämä oma adoptioisänsä esimerkkiä. Valitaan sopiva hallitsija, eli ei vakiinnuteta mitään tällaista niin kuin dynastiaa, tai näin ainakin haluttiin uskotella ja ajatella. Tämäkin taas osaltaan sitten alleviivasi sitä, että tämä ei olisi ollut mikään monarkia. Tärkeimpille rajoille sitten saatiin puskurivyöhykkeet, Parthian kanssa saatiin tehtyä rauhansopimukset ja niin edelleen. Eli tämän sisäisen vakauden ohella myöskin Rooman ulkorajat saatiin rauhoitettua. Ja Augustus myöskin systematisoi propagandan käytön ja propagandalla oli tärkeä merkitys myöskin siinä, kuinka valtakuntaa sitten hallittiin ja tämä uusi hallintoideologia saatiin iskostettua siihen. Pitää kuitenkin muistaa, että kreikankielisillä alueilla Augustuksesta käytettiin tyypillisesti nimeä Basileos, eli kuningas, ei tämä hallintojärjestelmä kreikkalaisia huijannut. Egyptissä taas sitten Augustus esitettiin faaraana, monarkkina siis, eli eri puolilla valtakuntaa tämä valta ilmeni hiukan eri tavoilla. Pitkä valtakausi vakiinnutti uuden järjestelmän ja vaikka aristokratiassa vielä pitkään Augustuksen jälkeenkin eli tällaisia kaikuja ja haaveiluja tasavaltalaisuuden ajasta, niin uusi järjestelmä oli tullut jäädäkseen. Tietyllä tavalla pisteenä iin päälle Augustuksen valtakaudella oli hänen kuolemansa jälkeen julkaistu testamentti, joka hakattiin kiveen näkyville valtakunnan eri osiin. Se ilmeisestikin kuitenkin viimeisteltiin loppukaneetin osalta häntä seuranneen keisarin aikakaudella. Tämä teksti tunnetaan nimellä Res Gestae Divi Augusti, jumalaisen Augustuksen teot. Tässä hän alleviivaa nimenomaan tätä, että mitä hän oikeastaan teki. Tässä olen kahdelle dialle sitten ottanut näkyville mitä lainauksia tästä. Hän kertoo, kuinka hän on itse omalla kustannuksellaan koonnut armeijan ja palauttanut vapauden ihmisille. Diktaattorina hän on itse asiassa kieltäytynyt sitten tällaisesta absoluuttisesta vallasta ja toiminut tasavaltalaisen hallinnon hyväksi. Hän korostaa tässä myöskin sitä, kuinka ei ole ottanut itselleen mitään sellaisia valtaoikeuksia, mitä hänelle itselleen ei olisi kuulunut. Ja myöskin mainitsee tässä tämän roomalaisten väestönlaskennan ja mikä sitten muuten Uudessa testamentissahan nämä näkyvät sitten näistä tämän verolle panona. Siitähän siinä oli myöskin kyse, selviteltiin paljonko valtakunnassa on sitten alamaisia, jotka ovat verovelvollisia.
Ja myöskin alleviivaa sitten näitä tällaisia, voisi sanoa, että monarkian vastaisia elementtejä. Voittoni jälkeen poistutin kunniakseni pystytyt 80 hopeapatsasta Roomasta. Ja alleviivaa tätä omaa hurskauttaan ja jumalten kunnioitusta kertoo, että niistä saaduilla rahoilla asetin kultaisen uhrin Apollon patsaan siis temppelissä omissani ja minua patsalla kunnioittajien nimissä. Ja myöskin kertoo siitä, kuinka Rooman valtakuntaa laajennettiin. Siitä, kuinka hän oli ensimmäinen yhdenvertaisten joukossa ja vakiinnutti valtansa itse asiassa täysin laillisesti. Ja haluaa vielä alleviivata sitä, kuinka kyse nyt ei ollut mistään kruunupään touhuista. Hän kertoo, että tämän jälkeen minulla oli vaikutusvaltaa, vaikkei minulla ollut enempää virallista valtaa kuin kenelläkään kollegioista niin lukuisissa virkatehtävissä. Roomalaisilla oli siis tämä käsite vallalle tai vaikutusvallalle auktoritas, joka on tällaista, niin kuin meilläkin sana auktoriteetti, mutta siihen ei sinänsä roomalaisella sisältynyt mitään tämmöistä virka-aseman oikeutta määrätä, vaan se oli sellainen henkilökohtainen ominaisuus ihmistä kohtaan, kun tunnettu kunnioitus. Ja sitten tätä virallista valtaa, potestas, sitä hänellä ei ollut sen enempää kuin virkamiehelläkään oli. Eli Augustus halusi alleviivata, että hän johti nimenomaan tällä omalla auktoritaksellaan, että hän johti, koska hänen haluttiin johtavan ja häntä toteltiin, koska häntä haluttiin totella ilman, että hänellä olisi ollut tällaista valtaa pakottaa muita. Ja niin edelleen sitten luetellaan myöskin näitä Augustuksen saamia arvonnimiä. Olennaisessa asemassa olisi myös se, kuinka Augustus sitten tuotiin esille taiteessa. Tässä näette 5 patsasta, 5 kuvaa hänestä ja tämähän luo pohjan sen, miten tämä tämmöinen keisarillinen propaganda seuraavana vuosisatoina aina valtakunnan loppuun saakka toimii. Siinä on Augustus eli Octavianus nuorena miehenä, siinä on voittoisa sotapäällikkö nuori Octavianus armeijan komentajan varustuksissa, sitten on valtiomies, tavallisen Rooman kansalaisen asuun tookaan pukeutunut mies ilman mitään arvomerkkejä tai muuta. Yksi yhdenvertaisten joukossa virkamies käytännössä, siis tässä kuvassa. Sitten näemme hänet kuvassa, jossa hän on suorittamassa uskonnollista uhria, tai ainakin alleviivataan tällaista uskonnollista aspektia. Roomalaisethan peittivät hiuksensa päänsä silloin, kun tehtiin uhriseremonioita. Siitä tässä kuvassa on kyse. Ja sitten tämä, mikä myöhemminkin vahvistuu, hänet kuvattiin myöskin Jumalana. Nämä kaikki myöhemmän keisarikultin elementit ovat jo olemassa, vaikka Augustus niin nyt alleviivasikin sitä, ettei hän mikään Jumala ole tietenkään, kun ei edes monarkki ole, mutta Julius Caesarhan julistettiin Jumalten joukkoon kuuluvaksi kuitenkin. Myös historia otettiin uuden vallan palvelukseen. Runoilija Vergilius sai Augustukselta tehtäväksi kirjoittaa Roomalle tällaisen kansalliseeppoksen, joka oli siis soveltuva suurvallalle ja niin roomalaiset saisivat tällaisen Homerokselle rinnastuvan teoksen. Hän käyttikin valtavan pitkän ajan tämän teoksensa aineiskirjoittamiseen, 11 vuotta peräti. On arvioitu, että itse asiassa Vergiliuksen teos olisi ollut kunnianhimoisempi ja laajempi ja perinpohjaisempi kuin mitä Augustus alun alkaen aikoikaan. Mutta Vergilius loi tosiaankin Roomalle tällaisen kansalliseeppoksen, joka alkaa Rooman myyttisestä perustamisesta. Yksihän näistä Rooman syntytaruista on nimenomaan tämän Vergiliuksen kertomana meille säilynyt. Mutta siitä tuli samalla myöskin tämän uuden yhteiskuntajärjestyksen ja Augustusten uudistusten tuki ja tällainen imperiumin oikeutus ja puolesta puhe. Vergiliuksen teksteissä nimenomaan tämä Rooman suurvalta-asema myöskin nähdään tällaisena oikeutettuna ja myöskin vääjäämättömänä kehityksenä. Mutta samalla tämä ei ollut pelkästään mikään propagandateos, vaan myöskin latinalaisen kirjallisuuden kuolematon mestariteos, ja siitä tuli osa tällaista kirjallisuuskaanonia, jonka jokaisen sivistyneen ihmisen piti tuntea, niin kuin Homeroksenkin teokset olivat olleet. Augustus kytkettiin puolestaan niin Rooman myyttiseen historiaan kuin myöskin sitten tämä adoptio isänsä Julius Caesarin kautta myöskin tähän jumalatar Venukseen, josta Juliusten suku katsoi periytyvänsä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopuksi vielä sitten linkit 3 videoon, jotka liittyvät Rooman historiaan, joita suosittelen katsottavaksi.
Laittakaa kanava seuraa.